löydys Filminurkasta. Helmikuun ensimmäisessä Filminurkassa elokuva Tappajan näköinen mies ja saamme kuulla myös tekijöiden haastattelut. Toisena leffana Raini Huvila kertoo, millainen leffa on Alvin ja Pikkuoravat reissussa. Unohtamatta leffa-uutisia, jossa puhutaan filmistä ja digitaalisuudesta. Mielenkiintoista. Annetaan Tappajan näköisen miehen aloittaa tämänkertainen Filminurkka. Sut on komennettu Supon vahvuuteen Venäjän presidentin vierailuajaksi. Ja minkä takia? Sun vanha kaveris Viktor Kärpän takia. Kärppä tuntee laajalti venäläisiä rikollispiirejä Suomessa. Näyttää hyvältä. Seinä vai timpuri? Molemmat. Mitä nää on? Lasten koulunkäyntiin. Mun autoon pantiin joku metallia sinne Venäjään. Se tuli mun mukana Suomeen. Sellaisen lämpimäisen hait Venäjältä. No missä se on nyt? Tämä on oikeasti liian iso ja vakava asia sulle. Väärät ihmiset tuntevat sinut. Joo. Samuli Edelman esittää Viktor Kärppää, joka on inkeriläinen palomuuttaja ja entisen Neuvostoliiton Spetsnaz-erikoisjoukkojen sotilas. Noista vuosista Kärpälle on jäänyt kyky selviytyä fyysisistä vaaroista ja kiperistä tilanteista. Nykyään Helsinkiin asettunut Kärppä haluaisi olla kunniallinen rakennusalan yrittäjä ja perheen isä. Se ei yrityksistä huolimatta onnistu, sillä hän tuntee liian monenlaisia ihmisiä ja osaa liikaa asioita. Kärpän taitoja haluavat hyödyntää niin Venäjän kuin Suomenkin tiedustelupalvelut, Pietarin mafia ja lukuisat pikkurikolliset. Usein myös suomalainen poliisi ilmoittautuu Kärpän asiakkaaksi, eikä Viktorilla silloin ole varaa kieltäytyä tehtävästä. Kärpän elämä on nuorella tanssia. Sillä auttaessaan yhtä tahoa hän saattaa vihastuttaa toiset. Tappouhkaukset ovat hänelle tuttuja, samoin Suomen poliisin putkatilat. Jos Venäjän presidentin murha onnistuu, sä olet sen osa. Svapuol! Jassana! Sä et puhu tonne mieluummin yksin kohdat pikkuveljen saa. Se Maria on. Miksi et sä oot toimittanut meille tietoa epäiltyä löytymisestä? Toimit ihan. Minä lähetin faksin. Faksi? En mä edes tiennyt, että meillä on faksi. Mä luotin sua. No sä et luota keneenkään. Kärppä on terroristi. Erään työmatkansa jälkeen Kärppä joutuu tahtomattaan keskelle Venäjän sisäistä valtataistelua ja vaaraan joutuvat myös Kärpän läheiset ihmiset. Kärppä hakee apua niin Pietarin mafialta kuin Venäjän suurlähetystöstäkin, mutta joutuu toteamaan, että ei voi luottaa kehenkään. Joku tuntuu olevan Kärppää aina yhden askeleen edellä. Pian Kärppä huomaa olevansa samaan aikaan sekä Supon etsintäkuuluttama että palkkatappajien tähtäimessä. Pelastaakseen perheensä ja itsensä Kärppä tarvitsee apua ystävältään, rikospoliisi Teppo Korhoselta ja veljeltään Alekseilta. Mennään elokuvan tekijöiden haastatteluihin Helsinkiin pressitilaisuuteen. Kunnia tavata sinut viime kesänä kuvauksissa. Joo. Siellä me tehtiin tämmöinen pieni juttu siitä, niin miten ne kuvaukset, niin kun teillä oli kova kiire aikataulu siitä, niin miten se edistyi se leffa? Joo, ei, se lähti hyvin rullaamaan. Että tässä muistelen, että ne oli niin erilaisia ne päivät johtuen tietysti siitä, että toi tarina pitää sisällään niin hyvin erilaisia tilanteita. Jännitystä ja toimintaa ja näin poispäin. Mutta kuvaukset meni hyvin, ei tapahtunut oikeastaan mitään onneksi, mitään havereita tai muuta. Joo, tämä oli mielenkiintoinen juttu, kun siellä oli kuvattu Suomesta, niin aina tunnisti paikkoja, rekoja ja Vantaa, ahaa tuolla, niin kenties näin. Niin,
kenen kanssa te valitsette nämä paikat vai oliko se? No se on semmoinen pieni ryhmä, joka sen oikeastaan tekee, että tietysti lähtee siitä käsikirjoituksesta, että mitä se käsikirjoitus vaatii ja sitten lavastajan ja kuvaajan ja sitten location scoutin kanssa mietitään tavallaan, että mitä se paikka, mitä me halutaan, että se ilmentää ja minkälainen henki siinä on ja sitten scoutti lähtee etsimään ja sitten kuvien perusteella tutustutaan ja katsotaan, että mihin lähdetään sitten tarkemmin, minkälaisia paikkoja lähdetään katsoa. Mutta toi oli tavallaan kiva, ikään kuin visuaalisesti kiva maailma, että se tarjoaa niin erilaisia, että ollaan Venäjän suurlähetystössä ja ollaan Vantaan perukoilla ja ollaan sitten taas niin kuin Kalasatamaa ja Moskovaa Punaista toria, että se antaa niin kuin tavallaan hyvin erilaisia paikkoja. Pääsittekö te oikeasti sinne suurlähetystöön sisälle? Ei, me teimme sen. Se on varmaan just leikattu sille sopivasti. Että... Joo, me siinä vähän elokuvataikoja käytimme, että saatiin luotua sitten tämmöinen suurlähetystö. Tämä on todella herkullinen tämä maailma ja Samulin kanssa tuossa jo vuosia takaperin unelmoitiin, että minkälainen se Kärpän elokuvan ensimmäinen kohtaus olisi, mistä se lähtisi, että kyllä tämä ansaitsee ehdottomasti päästä valkokankaalle. Mitä sä tiedät tästä Tappajan näköisestä miehestä? Katsotko esimerkiksi sen TV-sarjan silloin aikaisemmin? En. Mä oon... Hyvä, yritän tälleen salaa. En katsonut TV-sarjaa, enkä myöskään lukenut kirjoja. Eli mähän oon ihan niin kuin hypännyt tähän porukkaan jotenkin ihan... täysin niin kuin ulkopuolelta. Hieno rooli siinä, koska siinä oli tuli kyllä, että ei voi olla totta, tollainen poliisi. Mutta niin oli tiukka. Tiukka täti. Joo, kyllä. Ja se oli niin tietysti ohjaaja ja käsikirjoittaja, ne oli ajatellut, että näin se täytyy olla ja sitten menit siihen rooliin. No sitten mentiin, joo. Joo, ja sitten sehän on, se on myös vähän tämmöinen, että kun se on tämän Martti Suosalon niin kuin, hyvinkin hövelin kaverin niin kuin työpari, niin siinä oli ehkä vähän tämmöinen klassinen asetelma, että toinen on tämmöinen tiukka ja toinen on sitten vähemmän tiukka. Vähemmän niin, joo. Aivan. Mielenkiinnolla katsoa, ootko sinä muuten nähnyt, kun monet sanoivat, että ei vielä... Just näin äsken. Joo. En ole aikaisemmin nähnyt. Mitä mieltä oli? No, musta se on onnistunut. Tietenkin varmaan tuottajalla ja, tai käsikirjoittajalla ja ohjaajalla on ollut siinä sitten isompi työ, että miten sitten, kun ne sarjat oli 40 minuuttisia, niin miten saada tästä näin pitkään, että se kestää. Ja mun mielestä se kyllä kestää. Tämä on musta onnistunut kuvaus just sopivassa suhteessa kaikkea maailmaa ja melankoliaa, mikä tulee Venäjältä ja sitä. Ja musiikki oli onnistunut. Tämä oli kaikki puoli onnistunut. Oletko saanut kommentteja, mitä puhuit venäjää? Joo, mullahan oli siis Venäjän opettajat, jotka oli paikalla ja jotka on ollut koko ajan tässä mukana, että ne pitää huolen, että se kuulostaa oikealta, mahdollisimman oikealta. Mikä sä nostaisit sieltä niin kuin jostain kohtauksesta, mitä oli kiva tehdä tai se, mikä me jäi mieleen siellä? Joku vaikea tai joku semmoinen niin kuin erityisesti? No kyllä se varmaan ehkä haastavin oli tämä autoon melkein tämä hukkumiskohtaus sinne autoon, joka vajoo sinne veteen. Niin se oli ehkä haastavin tehdä, mutta sekin meni hyvin sitten. Kyllä, siitä niin kuin oikein katsojana jännitti, että hei, mites tässä, oliko se jossain uimaltassa vai miten sitä tehtiin? Joo, se on varmaan siinä making of nauhalla sitten siinä, mutta auto laskettiin sitten veteen ja mä olin siellä sisällä. Niin siinä oli ihan oma hommansa, vaikka siinä oli turvat kyllä paikalla ja näin, niin silti. Korhosen tähän elokuvaversion valmistautumiseen, se oli tietenkin helpompaa, koska siitähän oli tehty tämä TV-sarja. Mm. Mutta noin ylipäänsä, niin tietenkin lukelma käsikirjoituksen ja keskustelemaan ohjaajan kanssa, ja, että minkälainen tämä rooli hänen mielestään on ja minkälainen minun mielestäni on. Ja sitten vaan ruvetaan kokeilemaan ja katsoa. Että niin periaatteessa teillä oli paljon harjoitusta takana, kun te aloitte televisiosarjassa. Niin, nimenomaan, siellä. Joo. Ei hirveästi tarvinnut harjoitella. Sitä ei tarvinnut harjoitella juuri ollenkaan, niin. että muuta kuin sitten käy nämä tekstit, kotitehtävät läpi kotona, että opettelee tekstin. Ja sitten kun siellä on tutut näyttelijät, tutut roolihenkilöt ja tuttu ryhmä, kuvausryhmäkin, niin
niin mikäpä sen nautinnollisempaa kuin mennä aivan sinne leikkimään sitten. Miten oikea poliisi niin kuin toimii noissa tilanteissa? Onko toi niin kuin mahdollista? Että... No, Korhonen on sillä tavalla antipoliisi. Että hänessä ei ole oikeastaan mitään poliisinomaisia niin kuin asioita. Niin. Ja se on ihan tarkoitus, se on kirjoitettu sinne sille. Että niin, hän sivaltaa sanan säilällä. Aivan. Ja siitä mä oon pikkusen katkera, että multahan otettiin, vaikka sitten mulla on pyssyt, niin onko mulla? Ei. Pyssy otettiin pois, joka tarkoitti sitä, että mulla ei ole pyssyä. Niin. Poliisi, jolla ei ole pyssyä. Toli mulla se virkamerkki sitten, semmoinen se läpyskä ja jotain. Kyllä poliisi pyssyn tarvitsee. Niin, no ei. Ihan vaan vinkiksi ensi kerralla, että jos kakkososa, niin saisi sen pyssyn takaisin. Niin. Ei se nyt tarvii isokaan olla, kunhan nyt jonkunnäköinen. No mulla on aika tosi pieni rooli, että mä en oikein silleen pysty siitä paljon selittämään muuta kuin sen, että se vaikuttaa silleen ihan herkältä ja huolestuneelta pojalta ja on huolestunut oman isän ja äidinsä suhteesta, että miten se toimii. Mä olen siis Viktor Kärpänen, eli siis elokuvan päähenkilön veljeä näyttely tässä elokuvassa. Se on sellainen niin kuin pikku rikollisnilkki, mutta ei siinä mikään nilkki. On sellainen niin kuin osto- ja myyntiliikkeen, vähän hämärällä puolella toimivan osto- ja myyntiliikkeen niin kuin miehiä. Hyvän tahtoisia niin kuin veljeksiä ja ne on niin kuin, niillä on aika hyvä suhde niin kuin noille veljeksille. Se niin kuin, tää on niin kuin tosi hauska rooli ja saa niin kuin olla aika lailla oma itsensä, ei tarvitse mitään hirveästi niin kuin spennailla ja jännittää. Et kyllä ihan tällään mukavaa. Kirjoitin tämän Tulijaiset Moskovasta, johon tämä pääosin perustuu, niin mä itselleni määrittelin, että se on kansainvälinen toimintatrilleri kotikutoisella tavalla. Mähän aina olen määritellyt, että mä olen sellainen dekkarin Tommi Taaberman ollut, että, niin, että nämähän on mulle niin kuin ennen kaikkea ihmissuhderomaaneja ja ihmisen ja sen tunteiden ja miehenä olemisen niin kuin tarkastelua ja että sit mä olen sinne sitten jonkinlaisen rikosjuonen tekosyyksi. Mitä sanoisit, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, mikä on maailman paras elokuva sun mielestä? Varmasti Polkupyörä varas. Ja nyt en tarkoita Ristoräppäjä Polkupyörän varassa, vaan ihan se alkuperäinen. Ei sekään huono ollut, mutta siis en nyt rupea omia tuotoksia. Niin. Ei muuten kukaan ikinä toistakymmentä on kysymystä, niin, ei kehunut omaa elokuvansa, missä ollut. Eikä nytkään. Mitä pidit tästä niin kuin kokonaisuudesta? Vai näetkö sen nyt? Mä en ole myöskään nähnyt elokuvaa vielä. Joo. Että mä niin kuin tässä kuulen sulta näitä asioita. Joo, se oli ihan... Mun mielestä oli hyvä leffa, että ei ollut mitään siellä. Kun mä nyt en ole mikään niin kuin silleen pääroolissa tässä, vaan nimikin on tuolla tolleen pienellä printillä, niin mä en koe, että tämä on semmoinen niin kuin kantava rooli tässä elokuvassa. Et enemmänkin mä näen, että se on semmoinen niin kuin juonta eteenpäin vievä henkilö. Että tavallaan... Niin kuin näyttelijänä niin kun tiedän, mitä paikkaa mä pelaan siellä. Mutta pienet tekijät tekee... Olen täsmälleen samaa mieltä. Mieleen niin, niin hyvin, kun se oli niin, sieltä niin nousi se hahmo, että hei, tuommoinen nainen tulee ja se käskyttää siellä, että lähdetään ukkoja kamarille. Että niin. Olette niin kuin ohjat tuosta käsiä. Niin, niin. Kyllä. Tavallaan se olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että ne olisi vaihdettu ne päittäin ne Manu ja mun, että mitä tapahtuisi, jos olisikin se mies olisi semmoinen tiukka niin, ja nainen olisi se niin kuin, tää tämmönen, niin, niin kuin, höveli ja vähän niin kuin, tommonen renttu. Se olisi mielenkiintoista. Niin, siinä ensi kerralla. Niin. Ehkä kakkososa sitten. Niin, mutta joo, siis mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että niin kuin, sivurooli ei ole mitenkään semmoinen, niin kuin, että ne tavallaan tekee sen koko kokonaisuuden ja ne tekee myös sen niin kuin pääroolin niin kuin saa toimimaan niin kuin paremmin. Mut sun kaikki, mielestä, no, siis kaikkia, joita tämä Kärpän maailma kiinnostaa, jotka on lukenut Röngän kirjoja tai jotka on nähnyt tuota sarjoja, että jos se jäi kiinnostamaan, niin tämä on upeata jatkoa sille. Oletko leikitellut ajatukselta, jos tulisikin Hollywoodissa, että hei, sulla on 100 miljoonaa, teetkö? Niin olisiko se tehnyt niin kuin
ihan erilailla sen vai? En mä olisi erilailla tehnyt, että kyllä mä niin kuin samanlaisen leffan olisin tehnyt, mutta toki sitten toki se, että sitten saa enemmän aikaa ja pystyy tavallaan on leikitellyt ajatuksella, että jos joku tulisi 100 miljoonan shekin kanssa, niin mitä kaikkea sitä sitten tekisi. Mutta kyllähän se täytyy aina lähteä kuitenkin sit siitä tarinasta, että sen tarinan täytyy olla sitten semmoinen, että se vaatii niitä resursseja. Että eihän, niin. Tappajan näköinen mies on mielenkiintoinen tarina miehestä, joka kulkee Suomessa ja Venäjällä kuin kotonaan. Tarina etenee mukavasti ja katsoja voi pongata sivurooleista leffatähtiä. Esimerkiksi Onni Tommilan, joka muistetaan leffasta Big Game. Hyvän roolin tekee myös Viktor Klimenko, jonka muistamme laulajana ja muutamista elokuvarooleista. Elokuvan sanoma on ajankohtainen, sillä Venäjän tekemiset kiinnostavat aina ihmisiä niin hyvässä kuin pahassakin, niin kuin tässäkin leffassa. Katsotaan tähän väliin musiikkivideopätkä Tappajan näköinen mies -elokuvasta. Tappajan näköinen mies -elokuvaa on edeltänyt samaniminen menestyssarja, jota esitettiin MTV3:lla vuonna 2011. Vuonna 2014 uusittu TV-sarja perustui muihin Matti Röngän Viktor Kärppä-dekkareihin. 8-osaisen draamasarjan oikeudet on myyty jo Kanadaan ja Yhdysvaltoihin. Tulevaisuus näyttää, miten tämä leffa kohtaa yleisönsä. Minä ainakin katsoin sen mielenkiinnolla alusta loppuun saakka, vaikkei se nyt mikään varsinainen helmi ollutkaan, mutta omassa genressään toimiva. Tappajan näköinen mies saa 3 tähteä. Hei, paparazzi! Ota vielä yksi tältä puolelta! Pikkuoravilla oli kaikki. Pääse vasta on vaan chillataan ja hengataan. Mutta pian heidän elämänsä ottaa. Samantha, tässä ovat pojat. Hei! Kaikki sun tyttöystävät on meidänkin tyttöystäviä. Se kuulosti paljon vähemmän oudolta mun päässä. Ihan uuden suunnan. Ja tässä poikani Miles. Iske toho! Au! Ei kaunaa, hei. Yritän aloittaa uuden elämän. Hän tulee kanssani Miamiin. Me lähdetään Miamiin! Ei uikkareita. Minä menen Miamiin. Uusi työ, uusi koti, uusi perhe. Mä en halua palata metsään. Enkä mä todellakaan aio olla sukua tolle tyypille. Hyvä soundi. Moi. Muistan lapsuuteni joulut. Kuuntelimme Pikkuoravien laulamia joululauluja. Oi niitä aikoja. Ja siitä tuleekin mieleeni, että Suomen elokuvateattereihin saapuu tänään elokuva nimeltään Alvin ja Pikkuoravat reissussa, joka on jo 4. Alvin ja Pikkuoravat leffa. Nämä elokuvat perustuvat vuosina 1983-1991 tehtyyn amerikkalaiseen animaatiosarjaan, joka kertoo 3 hulvattomasta oravaveljestä, Alvinista, Simosta ja Terosta. Tällä kertaa nämä 3 höpsöä pikkuoravaa matkaavat New Yorkiin, sillä heidän isähahmonsa Dave aikoo kosia tyttöystäväänsä.
Taustalla on tietenkin suuri huoli hylätyksi tulemisesta. Viekö uusi vaimo oravien paikan? Alvin, Simo ja Tero aikovat estää kosinan hinnalla millä hyvänsä. Vaimon lisäksi kaupan päälle oravat saisivat vielä kamalan velipuolenkin. Tätähän ei voi hyväksyä kukaan tervejärkinen orava. Panokset ovat korkealla. Meidän pitää mennä Miamiin ja estää kosinta. Mulla on suunnitelma. Noi sanat ei koskaan tiedä hyvää. He lähtevät reissuun. Wow, wow. Mikä toi on? Pitääkseen perheen kasassa. Seis! Lentopoliisi. Jos ryppyilee yhdelle, ryppyilee kaikille. Mä oon ilmojen jepari! Nappiin! 20th Century Fox ja Regency Enterprises esittävät. Aika suorittaa operaatio Harjapää. Tää on mahtavaa! Alvin? Opas nätti! Alvin! Huijaa! Alvin! Kuulitteks te jotain? Nää. Alvin ja pikkuoravat. Reissussa. Rauhalliselle illalle. Joo, kiitos. I like big butts and I cannot lie. You are the brothers can't deny. When a girl walks in with a kitty bitty waist and a round thing window. Wow, ilonpilaaja. Pikkuorava-leffat ovat yhdistelmä kuvattua kuvaa ja tietokoneanimoituja oravia. Alvin ja Pikkuorvat reissussa on dubattu suomeksi ja rooleissa kuuluu muun muassa Antti Jaakolaa, John Gateliä, Petrus Kähköstä, Antti Pääkköstä ja Saara Lehtosta. Alkuperäisissä rooleissa nähdään muun muassa Justin Long, Anna Faris, Christina Applegate sekä entinen ammattilaiskeittari Jason Lee. Ohjaajana toimii tällä kertaa Walt Becker, joka on tehnyt aiemmin liudan melko kamalia komedioita. Kaikille orava-faneille. Elokuva-uutisista hyvää iltaa. Maailma muuttuu vauhdilla. Digitaalikamerat syrjäyttävät filmikameroita nopealla tahdilla, mutta onneksi moni Hollywoodin kärkiohjaajista puolustaa filmiä henkeen ja vereen. Ohjaajat Colin Trevorrow, Alex Ross Perry ja Christopher Nolan sekä kuvaaja Rachel Morrison keskustelivat filmille kuvaamisen tärkeydestä Sundancen elokuvafestivaaleilla viime viikon torstaina. Trevorrow on nimetty Star Wars episodi 9 ohjaajaksi, eikä hän todellakaan aio kuvata sitä digitaalisesti, vaan 35-milliselle filmille. Filmin kovaäänisenä puolustajana tunnettu Nolan väitti nykykulttuurin ja digitaaliteollisuuden yrittävän tappaa filmiä jopa hieman väkisin. Hän ei myöskään usko väitteeseen digitaalisuuden elokuvan halpuudesta filmiin verrattuna. Nolan korosti myös valinnan mahdollisuuden tärkeyttä. Ei voi olla olemassa vain yhtä vaihtoehtoa digitaalikameraa. Trevorrow kehotti muitakin ohjaajia julistamaan filmille kuvaamisen eduista, sillä hänen mukaansa on vaarana, että filmistä tulee hieman kuin vinyylilevyt, jotka on vain pienten piirien melko marginaalinen juttu. Legendaariset ohjaajat Steven Spielberg, Quentin Tarantino, Wes Anderson ja Paul Thomas Anderson kuvaavat edelleen jokaisen elokuvansa filmille. Tarantino on jopa uhannut lopettaa elokuvan teon, jos hänen leffojaan ei pystytä enää esittämään filmiprojektorilla. Uusimman juuri elokuvateattereissa pyörivän The Hateful Eightin Tarantino kuvasikin 65-milliselle filmille. Tosin esimerkiksi ohjaaja David Fincher on kuvannut 3 viimeisintä elokuvansa digitaalisesti, mukaan lukien viime vuonna ilmestyneen Gone Girlin. Se jopa editoitiin kuluttajatason Final Cut Pro-editointiohjelmalla. Ja uutissähkö, järvet kiinnostavat suomalaisia. Marko Röörin ja Kim Saariluodon ohjaama dokumenttielokuva Järven tarina on ylittänyt 50 000 katsojan rajan jo toisen esitysviikkonsa alussa. Nordis-filmin myyntipäällikkö Petri Viljanen kommentoi asiaa seuraavasti. Yleisön liikkeelle lähdön nopeudesta saa hyvän käsityksen, kun vertaa sisarelokuvan Metsän tarinan kävijämäärän viikkokertoihin. Metsän tarina ylitti saman 50 000 katsojan rajan vasta 8. esitysviikolla. Järven tarinan kansainvälinen myynti alkaa tässä kuussa Göteborgin Nordisk Film Marketissa sekä Berliinin kansainvälisillä elokuvajuhlilla. Filminurkka toivottaa Järven tarinalle myös kansainvälistä menestystä. Uutisista ensi viikkoon. Thank you.
Ensi kerralla Filminurkassa vauvakino. Äidit, isät, vauvat, leffateatterit lyödään yhteen. Mitä syntyy? Ehkä uusia vauvoja, ehkä uusia elokuvakokemuksia ja elämyksiä. Kimmo, mitä elokuvia meillä on? Ensi kerralla elokuva Zoolander 2, jossa Ben Stiller esittää tietysti pääosaa. Kyllä, Derek Zoolanderia. Mutta nähdään ensi kerralla. Moi.